No, ehtoota ja lupsakkoon illankölykkeitä teille kaikille siellä. Että taja muuten tietää, mitä varten minä tänne televisioon tulin. Kahtoke se johtuu siitä, kun minä tulin tänne Helsinkiin sitä varten, jotta minä olisin ottanut osaa tukkilaiskilpailuihin tuossa Vantaalla, mutta ei siellä Vantaalla mitään tukkilaiskilpailuita olekaan tällä kertaa. Se on vahinko se. Minä kun olen melkein valtakunnan mestari noissa tukkilaiskilpailuasioissa. Peto ruttuva repimään, hirveä syömään ja armoton nukkuma. Kahtoke, eihän siellä Alatölviön puolella oikeastaan muunlaisia tukkilaiskilpailuita pysty järjestämään, kun siellä on vettä niin vähän, että just pääsee hätäräppeen pontikkoon lanttoamaan. Ja mehteekin on niin vähän kulkea, että pennutti pitää turpeella pieksiä, jos sattuisi vaan pahojaan tekemään. Muuannenhan sieltä piti lähteä mehteen kahtelemaan. Se on muuten tuo puu semmonen kasvi, että sen huomaa muulonnikku, jos se sattuisi päälle kaatumaan. Ja kasvaakin, jotta huimauksen taipuvaiset linnutkaan ei kesäisin kerkiä muuta kuin peseensä alemmaksi ja alemmas muuttelemaan eikä munimaan ollenkaan. Entäs se, mikä puukuoren sisään jää, niin se on sitten turkasekovoa ainetta. Alkoholiliikkeen herratti saa monta kertaa yläpäätään puistella ja ihmetellä, no mitähän koko petäjästä tullut, kun tikkuviinasta saa tukki humala. Mutta se kulkoo tukki, se juoksoo, suma se kun seisoo ja se veri se laulaa. Se veri se on mestarmies, senhän Savotalla kaikki jo ties. Meiltähän nämä Savotta-hommat käy. Eihän minä on noissa tukkilaiskilpailussa paljon ennenkään ole käyvä, kun tätä Ike on ruvennut tulemaan melkein yhtä paljon kuin kauneuttakin. Mutta silloin uutena ollessa, niin silloin ei sitä päivää näe sen männynä, että ei tulluna hanttiin pistettyvä. Olipahan sitten kysymys ventinpelusta taikka verorästilöhön maksusta. Yhden kerran minä kuulke hävisin tule Haukilammin Vihtorille. Kyllähän varmasti taitaa työkin tuntea se Vihtori. Siinä on sitten mahdottoman ruman näköinen mies. 3 kertaa apinan kanssa nuomoa vaihtanut ja aina kaupassa hävin. No, oltiin siihen aikaan tuolla Hilikummölökyn Savotalla ja Vihtori haastoi sitten minut kanssaan kilpasille, jotta kumpika on parempi sukeltamaan. No eihän minä milloinkaan reiluvaa kilpailua väistä, milloin ei saatu Vilippi auttamaan. No mikäpäs siinä lyötiin vetova, että se voittaa, joka on pitempään sukelluksissa. No minä loikkasin vettä ja olin vei alla 59,5 minuuttia vaille tunnia. No sitten hyppäsi Vihtori vettä ja minä kiireellä kellonkourassa aikoon kahtomaan ja kulkee hävisihän minä. Kun on kulunut 6 tuntia eikä Vihtori vieläkään noussut pinta, niin johan piti tunnustaa, no parempihan mikä parempi. Ilta se kulkoo, tukki se juoksoo, soma se kun seisoo ja se veri se soittaa, se veri se... Senhän ne Savotalla kaikki on ties. Katohan kun meinoo yskitte ihan kesken kaiken. Muuten eihän minä ole paljon näissä töissäkään käynyt, olen rauhoittunut tuon työnteon suhteen, mutta silloin uutena ollessa kulkee, niin silloin tuli heiluttua siihen malliin, jotta kaverit rupesi pelkäämään leipänsä puolesta. Ja sanovat, että jos se veri tuolla tavalla huiskaa, niin koko talven työt tulee tehtyä yhdessä kukon luikauksessa. Ja joka ukko joutuu kevättalveksi kotipuolelle akkoisen marinoita kuuntelemaan. No oikeassahan ne kaverit tietysti oli, mutta minkäs minä mahon työinnolle? Hehtaarikaupalla kulkee panin mehteen matalaksi joka päivä ja kun siihen samaan ryssyyn vielä meni mua Jussi Heinälavottiin niittylöitä, niin ne rupes haukkumaan, että tuo severi pitää panna toiseen liänniin tuhojaan tekemään. No eihän ne mestarit mitäkin on reiluvaa työntekijää poikkeapana, ei. Sanovat, että kuulehan severi, tästä lähtien et saa kaatua muuta kuin oksattomia puita. No minä menin seuraavana aamuna oksattomia puita ehtimään ja kun tuli iltasella kämpälle takaisin, niin kaverit virnuilematta, no, montakos mottia se severi sai tehtyä niistä oksattomista. Minä sanon, kulkee pojat niistä pitemmistä, niistä tuli 67 mottia, mutta niistä lyhemmistä ei saanut kuin 3, kun niissä pahulainen viekkö rupesi kirvestylsymään. No lähti mestari ihmeessään kahtomatta, mitä oli tehty, ja siellähän ne oli jo motit vetovalmiina valtatien varressa. 6 kilometrin sähkötolpat ja 7 kivistä kilometripylvästä. Se kulkoo, tukki se juoksoo, soma se kun seisoo ja se veri se laulaa. Se veri se on mestarimies, senhän ne Savotalla kaikki on ties. Sillä tavalla hänen nämä Savotta-hommat meiltä käy. No terve sitten vai näkemiin.